mikä mä käpiö, käykö siihen pöydälle? Mitä tapahtuu? Ei tässä mitään hätää, lippi on mennyt ja tosi monta kertaa jo. Monta kertaa? No ainakin 2 kertaa ja molemmat selvis hetkeksi ainakin. Mut mitä selvitä? Ylös on parannetaan, nyt vittu ota vaan rauhassa, joo! Hei Nitsu, voi sä oot parannusta vailla. Ei sun ajatukset kulje ja housussa taivassa. Ole muuta kuin lähipiirillesi vaiva. Anna lipille parata edes joku kaira. Meepä tohon makaamaan ihan vittu selälleen. Lippi ottaa päästäsi pois pienen pesäkeen. Mielen toisen kun porro sivuston kevästeet. Maksuksi lippi ottaa mummoltasi eläkeen. Lippi parantaa, se parantaa. Vasaran ja tautankaa. Maltapa nyt olla hetki edes paikalla. Lippi alkaa frontalilla vasta kairaamaan. Sua paijaamaan, elämään tulee hoitsut. No pikkusampeja, jotka lukee hoitsut. Ja kun sä vihdoin sairaalasta poistut, oot astetta vähemmän vammanen voitsui, joo. Lobotomia on lipin ratkaisu kaikkiin ongelmiin. Jos joku ihminen käy ärsyttämään, tehdään sille vittu lobotomia. Simpeliä eikö vain, jos on pedofiili, siihen ei oo parannusta. Tuttu palamaan kotossa, kun vietetään juhannusta. Ei sun vammaisuuteen auta, kun uunissa tuhkaus. Eikä tää oo pelkkä uhkaus, se ei oo uhkaus. Ja Instagramin horoille on parannus jouhee. Kilo poskaa vähän koppaa ja äo nousee. Lippi rostaa, kaikki sapit vittu rouheeks. Ja hautaa ne sinne vittu paska musee. Ei toivottomia tapauksia pelastaa pysty. Toisille lobotomia, toisille rystys. Jos vammaisuutes on siitä hyssys. Lääkkeeksi riittää ne päivittäinen myssy. Lippi pitelee poraa kun pyssyy sheriffi.